ensin heitellä vähän varmuuden vuoksi niin, että sisäiset pääpaineet lähti pois savesta. Ja sitten vielä vaivataan käsin, kun vaivataan melkein taikina, että savi sekoitu keskenään hyvin, että se on tasa kosteus joka paikassa, silloin dreijäminen onnistuu paremmin. Itse tykkään hyvin paljon tämmöisestä marmoripöydästä, missä teen töitä. Ja esimerkiksi just vaivaamiseen, silloin savi ei tartu pöytään pintaan ja se on helppo vaivata. Nyt kun tämmönen pallo on tehty, voidaan aloittaa dreijamista. Savi heitetään kunnolla tonne niin keskelle kuin mahdollista ja sitten sen jälkeen painetaan kaasupohjaa tai melkein pohjaa. Ja homma lähtee liikkeelle. Tärkein on, että ensin saadataan savipallo niin keskelle kuin mahdollista. Tai itse asiassa täysin keskelle niin, että se on, ettei heilu ollenkaan. Kun dreijataan, tämän pallon nostetaan ja lasketaan ylös alas pari kertaa. Niin kuin näin. Ja sitten lasketaan alas. Silloin savi asettuu paljon parempi keskelle ja siinä ei tule semmoista heittoa. Silloin se on paljon helpompi porata ja rakentaa sitä, mitä halutaan. Nyt kun tämä pallo on tehty, aletaan porailla. Eli poraaminen tarkoittaa, että ruvetaan rakentamaan pohjaa ja seinää. Vettä pitäisi aina muistaa ottaa mukaan. Silloin se liukkuu paljon parempi. Eli ensin tehdä pohja. Sitä pohjaa kannattaa vähän hieroa. Niin sanotusti hieroa niin, että vedetään edes takaisin keskeltä ulospäin ja sisäänpäin. Niin, että se pohja on sitten hyvin tasainen. Ja sitten kun pohja on tehty, ruvetaan nostamaan seinä. Vauhdilla on hyvin tärkeä rooli dreijamisessa. Oikea vauhti on ratkaiseva, varsinkin tässä vaiheessa nostaessa tämmöinen seinämä. Pienikin virhe kostautuu hyvin nopeasti. Seinämä nostetaan ja ohennetaan pikkuhiljaa. Vasen käsi tässä painaa ulospäin ja oikea käsi painaa sisäänpäin. Savelle ei ole muita vaihtoehtoja kuin nostaa ylöspäin. Kun tiedetään tai kun lähdetään dreijamaan mikä tahansa esine, on tärkeää tietää jo etukäteen, mitä halutaan, ellei improvisoida. Eli jos halutaan korkea ja kapea esine, tietysti lähtökohta on silinteri. Mutta jos halutaan vadin tai kulhon tai joku leveä esine, sitten pohja on semmoinen V-mallinen muoto, joka ensin tehdään niin, että se on suurin piirtein 7-8 milliä paksu ja sitten sen jälkeen lähdetään sen viemään loppuun tiettyyn muotoon. Nyt mä oon lähtenyt rakentamaan
silinterimuotoiseen esineen. Ajattelin, että tämmöinen kappale, joka tulee tästä, pitäisi olla korkea ja suhtkoht kapea. Ja sitten muoto laittaisin sen aika hyvin yksinkertaisena, kauniina. Niin kun esimerkiksi tämä iirismaljakko on. Eli yritän tehdä vähän samantyyppisen maljakon. Nyt vain sisäruukussa oleva kesi painaa ulospäin ja ulkona oleva työkalu ottaa vastaan sen ja tiivistä samalla sen saviseinämää. Ja samalla se kuivaa sen tästä savesta, joka on tuossa pinnassa, joka on hyvin paljon joka on hyvin pehmeä ja joka rasitetaan seinään niin, että se seinä heikenee, jos sitä massaa, pehmeä massa, joka on täynnä vettä, jos sitä on liikaa. Tuossa suurin piirtein se ruukku on, katsomatta sen enempää tuolla kuvaa, mutta muoto on suurin piirtein tämän kaltainen. Sitten jos halutaan jotain muuta, voidaan lähteä leikkimään ja muotoilemaan tämän esine niin, että ihan miten vaan. Siinä on vain taivasrajaa. Eli nyt mä teen vaikka tämmösen maljakon tai viinikorohvin. On tärkeää, kun reijätään, ei saa olla kiirettä. Mutta ei saa reijätä liian hitaasti, kun savi väsyy. Väsyy hyvinkin nopeasti itse asiassa. Ja silloin se on erittäin vaikea saada toivottu muoto. Noin. Tässä on yksi esimerkki. Niin, unohdin mainittaa, että tämä on tosi helppo.